Mitä? No on. Maailmassa on tiettyjä maita, joita tulisi vähän pommittaa. Ja Mitä maita tulisi pommittaa? Mielellään mahdollisimman pian. Niin kuin on maita, joiden kanssa puheet ei auta. Niin, että vähän realismia peli nyt sillä puolella. Eikä Hannes pelata natsikorttia. Nyt meidän puolueemme kannattaa rauhaa. Ja nyt minä puheenjohtaja jämäkkyyrällä jätän sinun kommenttisi vaille huomiota ja tästä asiasta ei enää keskustella. No keskustellaan! No ehkä tiettyä keskustelua. No ihan kunnon käydä. keskustelua. Mä jään nyt Kunnon mietittämään keskustelua se, että voidaan mitä maita Topi-Petteri mietti, mitä haluaisit pommittaa. Mitä Kun mitään Topi-Petteri? maatahan ei ole pitkä aika ihan kunnolla pommitettu. Pohjois-Korea, Iran. Ei oo totta. Ihan samat kuin mulla. Älä. Kyllä, ihan samoja mietin. Kato kirjoitin. Mitä tää on? Katos pentelet. Mutta ne on aika klassikoita. Hei, Joo, nythän Iran on on niin, että klassikko. Iran ja mä en suostu siihen, että tämä puolue antaa luvan minkään maan pommittamiselle, mukaan lukien Pohjois-Korea tai Iran. Hei Hannes, Kannatamme rauhaa. Iran on täynnä fanaatikkoja eikä kovin kaukana olla siellä ydinaseista, että se on joko he tai sitten tämä muu maailma PAM. Miksi iranilaiset käyttäisivät ydinasetta? Sehän tarkoittaisi sitä, että he tuhoutuisivat siinä mukana ja koko maailma myös, mikä olisi hiivatin kenkkua. Kuule, uskonnollisilla fanaatikolla on hyvin utelias ja avoin suhtautuminen maailmanloppuun. Aivan. Sen jälkeen vasta ne bileet alkaa, siis niiden mielestä. Siis minähän en kannata pommittamista, mutta jos sillä estetään pommittamista, niin sitten kannatan. Nyt täällä suhtaudutaan pommittamiseen aika kevyesti. Siis olisihan se nyt aika kova veto pommittaa kokonainen valtio maan pinnalle. No valtiota menee ja tulee, et sinäkään varmaan Kartako ja Spartaa hirveästi haikailla, että ne on vaan mennyt. Nyt mä kysyn sulta, jos Suomessa nousisi valtaan diktaattori. Arvaan jo mihin mennään. Niin, ja se kieltäisi eduskunnan ja lakkauttaisi vaalit ja rupesi rakentamaan ydinpommin. Joo, ymmärrän, joo, aika nokkelaa, joo. Niin kannattaisitko sä sitä, että Suomi pommitetaan takaisin vaikka kivikauteen sen sijaan, että yritettäisiin neuvotella loppuun asti? No niin, sieltähän se Olkinukke taas pamahti tähän keskusteluun. Älä nyt rollaa tätä keskustelua. Mikä Olkinukke? Mutta onhan se myös sillä tavalla, että jos nämä roistovaltiot tietää, että niitä ei pommiteta, niin nehän voi venkoilla ihan loputtomiin. Niin, että uhka ei ole uskottava, jos etukäteen ilmoitetaan, ettei sitten kuitenkaan pommiteta. No ei No tietenkään. siitä kyllä tykkäsin George Bushista, hänestä ei koskaan tiennyt, että aikooko hän pommittaa. Jos No ei laitetaan yhtään. uhaksi se, Ei, että jos eivät suostu kansainvälisen yhteisön vaatimuksiin, niin pommitetaan. Pommitetaan, ja sitten niin. määräaika vaan hemmetin kauas. Ja sitten jos eivät suostu, ei pommiteta sitten. Kyllä. Subtitles by Tuhokone.